Veta 667 on siellä ruudut toisella puolella ja tänään kuvataan vähän kakasta, joka tanssii. No. Eli tämmönen kakka on tanssii nyt. En kommentoi, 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 Tosi TV, en kommentoi, psykoterapia, en kommentoi, jumaluus, en kommentoi, opera, en kommentoi, orgasmi, en kommentoi, hemahes, en kommentoi, sieristi, en kommentoi, Ikea, en kommentoi, hipsteri, en kommentoi, poliisi, en kommentoi, perusuhti, En kommentoi. en kommentoi, Jeesus armeijaa, hyvä kaveri. en kommentoi, Lainuta ootko se raskaana, homo hetero. en kommentoi, Neitsien vessassa, sadisti. en kommentoi, Katsotapa niin nurkassa, panisitko? Täytyy olla miehellinen, ei saa olla pussillinen. Neitsien vessassa, sadisti. en kommentoi, Katsotapa niin nurkassa, panisitko? en kommentoi, Esileikki, en kommentoi, evoluutio, en kommentoi, Espoo. Dinosauri, en kommentoi, en kommentoi, Superfood, en kommentoi, Mannerheim, en kommentoi, Big Mac Jeesus armeijaa, hyvä kaveri. en kommentoi, Lainuta ootko se raskaana, homo hetero. en kommentoi, Neitsien vessassa, sadisti. en kommentoi, Katsotapa niin nurkassa, panisitko? Täytyy olla miehellinen, ei saa olla pussillinen. Neitsien vessassa, sadisti. en kommentoi, Katsotapa niin nurkassa, panisitko? Täytyy olla mielipide, ei saa olla passiivinen. Täytyy olla mielipide, ei saa olla passiivinen. en kommentoi, Jeesus armeijaa, hyvä kaveri. en kommentoi, Lainuta ootko se raskaana, homo hetero. en kommentoi, Neitsien vessassa, sadisti. en kommentoi, Katsotapa niin nurkassa, panisitko? Täytyy olla mielipide, ei saa olla passiivinen. Neitsien vessassa, sadisti. en kommentoi, Katsotapa niin nurkassa, panisitko? en kommentoi, No niin, siinä on siis kakka, joka tanssii. Tää on siis tämmönen kakka, joka vain tanssii. Kuten näet, mulla on tämmönen hieno paita ja siis nää shortsit ja tähän päällä. Niin. Tää on siis 4 minuutin jakso, tai siis 4 minuutin osa ja siksi muistakaa tykätä.